mä oon minä ja opiskelen kasvatustieteitä yliopistolla. No, mun mielestä on tärkeää, että me oikeasti tehdään nyt jotain, koska minkälaisia oikeuksia tai mahdollisuuksia ihmisille ei ole koskaan historian aikana niin kuin saatu ilman, että me tehdään jotain. Et siis niitä on annettu kultalautasella ja niistä täytyy myöskin pitää huolta ja pitää kiinni. Opiskelijana mä ajattelen tietenkin, että niin kuin opiskelijan toimeentulo vaarantuu, opiskelijan mahdollisuudet asumiseen, varsinkaan missään isommissa kaupungeissa, on tosi huonot jo nytten ja ne vaarantuu. Leikataan koulutuksesta ja leikataan näin, niin eihän se ole pelkästään niin kuin opiskelijalta pois, vaan onhan se myös niitä työntekijöiltä. Et tosi paljon ihmisiä irtisanotaan esimerkiksi nyt yliopistoista tällä hetkellä, mutta monista muistakin kouluista. Ja siis niiden ihmisten täytyy yksi jotkut uudet työpaikat, että niin kuin, mistä niitä nypästään. Mutta suurin huoli mulla on ehkä enemmänkin sit meidän tulevista opiskelijoista, eli niin kuin tämän hetken nuorista ja lapsista ja tulevaisuuden lapsista, koska minkälaiset mahdollisuudet niillä on oikeasti enää mihinkään niin kuin oppimiseen. Hallitus ajattelee tosi lyhytnäköisesti, hallitus ajattelee vaan tätä hetkeä, että mistä tällä hetkellä saadaan eniten säästöjä, mutta se mistä tällä hetkellä saadaan eniten säästöjä voi tuoda niin kuin tuplasti menoja tulevaisuudessa. Et niin kuin, tärkein juttu, millä Suomi on esimerkiksi noussut toisen maailmansodan jälkeen, on ollut just se niin kuin mahdollisuus koulutukseen, koska meillä on niin pieni kansa, niin meillä ei oikeastaan ole varaa, jos nyt käytetään tällaista sanaa, niin siihen, että osa kansasta jätetään hyvän koulutuksen ulkopuolelle. Että meillä pitäisi olla kaikki kansa käytössä siihen, että me saadaan mahdollisimman korkea koulutus ja sivistys, että me voidaan menestyä tässä niin kuin globaalissa maailmantaloudessa. Mä en tiedä, tietääkö hallitus itsekään, että kuinka paljon näitä opiskelumahdollisuuksia on jo rajattu. Että sun täytyy opiskella tietty määrä pisteitä koko lukuvuoden aikana ja myös lukukauden aikana, että sä voit saada opintotukia. Sitä opintotukea ei todellakaan saada sillä, että ollaan kirjoilla yliopistossa ja istuskellaan siellä käytävillä tekemättä mitään. Ja on myöskin rajattu, että missä määrässä aikaa se kandi pitää suorittaa, että jos ei se ole tullut siihen 4 vuoteen, niin opintotuki loppuu. Ylipäänsä mä mietin niin kuin sitä, että minkälaiset mahdollisuudet niillä tulevilla opiskelijoilla on, että onko niinku, kuinka monella on mahdollisuudet esim. Päästä enää tähän samaan tilanteeseen, missä mä oon. Mun mielestä se on tosi väärin, jos sellainen mahdollisuus otetaan pois niiltä, jotka on siihen halukkaita ja kykeneviä, mutta ei vaan ole sattunut syntynyt oikeanlaisen perheenä. Meidän täytyy nyt toimia, että me saadaan pitää meidän oikeudet ja mahdollisuudet, että jos halutaanko me oikeasti luopua niistä ihan ilman, että me tehdään mitään, vai halutaanko me oikeasti taistella niiden puolesta, että meidän täytyy kyllä nyt taistella meidän oikeuksien puolesta. Ja se vaatii sitä, että me mennään tonne kadulle ja me puhutaan ja me näytään, koska jos kukaan ei kuule meitä eikä näe meitä, niin sitten meidän yli on aika helppo kävellä. Mutta jos me oikeasti ollaan kadulla osoittamassa mieltä, tuomassa esiin, mitä ongelmia näissä leikkauksissa on, näytään mediassa, niin siinä tapauksessa meidät oikeasti voidaan ottaa vakavasti ja me voidaan saada sellaista muutosta aikaan, mitä me halutaankin.